lapselle tietenkin outoa, että lähtee omien vanhempien luonta. Turvallisuustunne tuli, että kun muutti kahden aikuisen kanssa, että ei ollut semmoista varmaankaan ihan silloin lapsena. Ekaksi tietenkin oli se kaipuu hirveä kotiin, mutta kyllä siinä sitten jossakin vaiheessa tuli semmoinen tunne, että tämä on se koti, että täällä asutaan ja sitten käydään lomalla vaan äiti ja isä luona. Nyt aikuisena on ymmärtänyt sen, että tämä oli hyvä ratkaisu meille ja parempia nuoria on tullut. Nopeampi aikuistuminen varmaan tuli, että täällä sai sen hyvän kasvatuksen, että ja koulukin meni ihan kohtalaisesti, että läksyjen tekkoonkin oli varattu semmoinen tunti aina päivisin, että ja se oli nyt jälkeenpäin ajattelee, että se tunti omassa huoneessa, kun piti olla ja tehdä niitä läksyjä, niin se oli ihan hyvä. Yhdessä tietenkin tässä syötiin ja katsottiin TV:tä, että oli aina perjantaisin oli leffapäivä, että sai elokuvaan käydä vuokraamassa. Ja katsottiin yhdessä sitten. Mutta kyllä tästä on nyt tullut toinen koti, että monesti käyn täällä vieläkin ja omien lapsieni kanssa. Että siinä alussa, kun tänne joutuu, niin kyllä siinä sitten tulee se ymmärrys, että kyllä tänne pääsee, että se ei ole enää joutumista, niin kuin minä sen ymmärsin sitten vasta myöhemmin. Aikaa oli, kun asuin, mitä muita lapsia oli, niin kyllä niistä on silleen sisaruksia tullut enemmän. Että ei voi sanoa, että kavereita, että ihan ne on sisaruksia. Jos omassa perheessä ei mene asiat niin kuin pitäisi, niin kyllä mä sanon, että tämä paikka on lapselle tai nuorelle niin on parempi paikka.